Tervehdys! Tässä Ville Tamminen, toimin Caverion Suomen toimitusjohtajana. Tänään meillä on erinomaisia uutisia. Olemme tehneet historiallisen sopimuksen ja kyenneet nostamaan yhtiömme ja henkilöstömme kyvykkyydet täysin uudelle tasolle. Olemme sopinut koko Caverion Suomen historian suurimman yksittäisen urakkasopimuksen, joka on myös yksi emoyhtiömme Assemblin Caverion Groupin suurimmasta sopimuksista. Meidät on valittu paraikaa rakennettava Kouvolan datakeskuksen teknisen rakentamisen ja asentamisen kumppaniksi. Haluan kiittää sopimuskumppaniamme Hyperco Finhold K1 luottamuksesta meitä kohtaan. Uskomme, että yhteistyömme tulee olemaan menestyksekäs ja onnistuva. Caverion vastaa urakassa Kouvolan datakeskuksen jäähdytys, ilmanvaihto, palohälytys, palosammutus, savunpoistojärjestelmistä sekä sähkö- ja LVI-asennuksista. Näiden lisäksi teemme datakeskussalien sisärakentamista. Caverion on ollut entuudestaan mukana 9 datakeskuksen teknisessä rakentamisessa ja asennuksessa Suomessa. Ja yksi näistä on vuoden lopussa Mäntsälään valmistuva Nebiuksen datakeskus. Suomalainen osaaminen on vakuuttanut kansainväliset suurten teollisuushankkeiden ja datainfrastruktuurin sijoittajat ja tilaajat. Datainfrastruktuurin investoinneilla on merkittävä vaikutus Suomen taloudelle ja työllisyydelle. Kouvolan datakeskus tarjoaa työtä useille sadolle teknisen alan ammattilaisille, kuten esimerkiksi sähkö-, putki- ja LVI-asentajille. Caverion tarjoaa omien työntekijöiden lisäksi työmahdollisuuksia useille pitkäaikaisille yhteistyökumppaneille ja tarvittaessa palkkaamme lisää alan ammattilaisia paikallisesti. Olen erittäin ylpeä Caverionin koko henkilöstöstä. Meidät tunnetaan laadusta, varmuudesta, turvallisuudesta ja siitä, että teemme sen, minkä lupaamme. Me kykenemme toteuttamaan hankkeet tarvittaessa tiukassa aikataulussa, kuitenkin erittäin korkeilla turvallisuus- ja laatustandardeilla. Hello, I'm Jakob Götze, Executive Chairman of the Board of Assemblin Caverion Group. First of all, I wish to thank our customer for putting their trust in our company. Data centers are a rapidly growing segment and an important part of Assemblin Caverion Group's strategy. We are working within the data center and infrastructure market as a technical designer and installer of large technologically advanced projects, and we are known for our reliability, a very high quality and safety standards. The data center market is growing rapidly. Our group's market position, especially in relation to data centers, is strong, and we are proud to support international customers with our special expertise and extensive service offering. I would like to congratulate everyone at Caverion Finland on this great achievement. We are very much looking forward to deliver and support our customer on this exciting project.